Oraakkeli toivottaa sinut uuden videon pariin. Tänään teimme ennustuksen. Ennustuksessa käytetään kuvan mukaista ysikenttää. Ennustuksen aikana sinun tulee liikkua viereiseen ruutuun, joko ylös, alas tai vaakaan aina numeron kuullessasi. Voit vierailla ruudussa, jossa olet käynyt aiemmin, mutta et saa liikkua diagonaalisesti eli vinosti. Aloitetaan. Aseta sormesi aloitusruutuun ja tee yksi liike nyt. Tällä hetkellä sormesi on joko tässä tai tässä ruudussa. Pidä sormesi tarkalleen siinä paikassa, missä se on. Nyt joka kerta, kun sanon numeron, liiku. Mutta muista, että voit liikkua vain ylös, alas tai sivulta toiselle, mutta et vinosti. Aloitetaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ennustan, ettet ole opossumin vieraana. 1, 2, 3. Nyt ennustan, ettet ole valinnut etanaa. Taas mennään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tällä kertaa ennustan, ettet ole kuuman kupposen äärellä. Jatketaan. 1, 2, 3, 4, 5. Uskoisin, ettet ole viemässä köyhän oraakkelin ainutta roposta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Et taida olla enää kauhistunut. Vielä hetki. 1, 2, 3. Et ole hankkimassa uutta sähkösopimustakaan. Tee vielä yksi viimeinen siirto. Ennustan, ettet valinnut lootusta, vaan sormesi on rakkauden kohdalla, ja tämä on ennustukseni. Kulje valossa, veljeni.